puheiden pitäminen aina vähän jännittää, mutta tämmöinen tilaisuus on tietysti erityisen jännittävä. Tulee jotenkin mieleen omat kouluopiskeluaikansa, että aina se vähän jännitti, kun meni sinne kouluterveydenhoitajan tai opiskelulääkärin luokse jotakin asioita toimittamaan, mutta jokaisella meistähän on myöskin tämä kokemus siitä, että kuinka vahva ja hyvä järjestelmä meillä on oppilas- ja opiskelijahuollossa kokonaisuudessa ja miten se on kehittynyt tässä vuosien saatossa varmasti aivan vielä eri tasolle niistä ajoista, kun meikäläinen on koulua käynyt ja opiskellut yliopistossa. Mutta nämä päivät, jotka on nyt hyvinkin perinteiset, mutta järjestetään tosiaan tällä tavalla, tällä sapluunalla nyt toista kertaa täällä Tilkanmäellä, niin tämä on hyvä ja tärkeä tilaisuus ja erityisesti juuri erittäin ajankohtaisena aikana, kun sosiaali- ja terveydenhuoltoa ollaan uudelleen järjestämässä tässä maassa ehkä merkittävimmällä tavalla sitten kansanterveyslainsäädännön voimaantulon 70-luvun alussa jälkeen. Tämähän on hallitusohjelmassa linjattu hyvin selkeästi, että sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa lisätään kansalaisten terveyttä, hyvinvointia ja yhdenvertaisuutta siten, että suomalaiset voisivat paremmin ja kokisivat pärjäävänsä erilaisissa elämäntilanteissa. On myös todettu, että uudistus on välttämätöntä terveyserojen kaventamiseksi, asiakaskeskeisten ja yhdenvertaisten palvelujen saatavuuden takaamiseksi ja kustannusten hallitsemiseksi. Eli käytännössä tarkoitetaan sitä, että kaikki ihmiset saisivat varallisuudesta ja asuinpaikasta riippumatta laadukkaita palveluita oikea-aikaisesti. Tähän hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamiseen ja kustannusten hallintaan pyritään ennen kaikkea palveluiden integraatiolla, eli sillä, että toisaalta sosiaali- ja terveyspalvelut, toisaalta perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito tekevät nykyistä tiiviimpää yhteistyötä. Näin otetaan koppi ihmisestä läpi palveluketjun sen sijaan, että häntä pompoteltaisiin luukulta ja ammattilaiselta toiselle. Sote-uudistuksen isosta kuvasta on varmaan lehdistönkin kautta tullut jo kohtuullisen selkeä kuva, mutta varmasti jokaisen ammattilaisen ja asiakkaan, jossa roolissa myöskin varmaan moni on mielessä, vielä pyörii se, että mitä sitten oikeasti kahden vuoden ja yhden kuukauden kuluttua, miltä maailma näyttää. Ja tällä hetkellä meillähän on ollut ensimmäinen lakipaketti lausuntokierroksella, maakuntalaki ja sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaki, joista on saatu yli 760 lausuntoa, joita nyt analysoidaan aktiivisesti sosiaali- ja terveysministeriössä, ja lakiesitykset saataneen eduskuntaan sitten talven kuluessa. Samaan aikaan käydään keskustelua rahoitusjärjestelmän tulevaisuudesta ja sitten, miten toteutetaan valinnanvapautta tässä uudessa järjestelmässä verrattuna siihen jo valinnanvapauden määrään, mikä meillä on olemassa nykyisessäkin järjestelmässä. Vaikka muutos tulee olemaan suuri, se ei tapahdu kuitenkaan varmaankaan yhdessä yössä, eli ne, jotka jäävät lomalle jouluna 2018 ja tulevat sitten tammikuussa 2019 töihin, niin voi olla, että se työnantajan nimi on ehtinyt vaihtua siinä aikana, mutta palvelurakenne, palvelujärjestelmässä nämä muutokset näkyvät pikkuhiljaa ja uskoisin, että sellaista niin kuin kaiken mullistavaa muutosta ei todellakaan tapahdu yhdessä yössä. Mutta joka tapauksessa meille tulee olemaan 18 järjestämisvastuullista maakuntaa ja opiskeluterveydenhuolto siirtyy kunnilta maakuntiin. Tärkeää on, että tässä sote-uudistuksessa varmistetaan opiskelijoiden opiskelukyvyn tukeminen. Opiskeluterveydenhuolto on omalta osaltaan varmistamassa opiskelijoiden valmistumista työelämään ja jatko-opintoihin. Hallituksen viime kesäkuussa tekemien poliittisten linjausten mukaan rahoitusjärjestelmää yksinkertaistetaan siten, että eri rahoittajien osaoptimointi vähenee. Tässä yhteydessä tarkastellaan myös ylioppilainen terveydenhuoltosäätiön rahoitusta ja erilaisia vaihtoehtoja. Sinänsä terveydenhuoltolaki ja valtioneuvoston asetus opiskeluterveydenhuollosta säätelevät opiskeluterveydenhuollon sisällön samalla tavoin palvelujen tuottajasta riippumatta. Tähän asti on määritelty, että opiskeluterveydenhuolto on säilytetty valinnanvapauden ulkopuolella, niin kuin se on nykyisinkin terveydenhuoltolain perusteella. Perusteena tälle on, että opiskeluterveydenhuolto on terveydenhuoltolain ja valtioneuvoston asetuksen mukaan
sekä yksittäisen opiskelijan palveluja että opiskeluyhteisön hyvinvointia tukevaa toimintaa. 2 vuotta sitten voimaan tullut oppilas- ja opiskelijahuoltolaki säätää puolestaan opiskelijan oikeudesta opiskeluhuoltoon, jota toteutetaan ensisijaisesti ennaltaehkäisevänä koko oppilasyhteisöä tukevana yhteisöllisenä opiskeluhuoltona. Oppilas- ja opiskelijahuoltolaki koskee toisen asteen opiskelijoita, kuten hyvin täällä tiedetään. Sote-uudistuksen ja maakuntauudistuksen valmistelu on osoittautunut haasteelliseksi, koska paljon valmistelutyötä joudutaan tekemään melko lyhyessä ajassa. Valmistelu- ja lainsäädäntöpäätökset on tarkoitus tehdä tällä hallituskaudella, jotta uudet maakunnat voivat aloittaa toimintansa vuoden 2019 alusta. Meillä on myös muita tärkeitä hankkeita kuin tämä reformihanke sote-uudistus, jolla kehitetään ja tuetaan nykyistä kuntien sosiaali- ja terveydenhuoltoa ja sitten valmistaudutaan uusien toimintatapojen käyttöönottoon tässä sote-uudistuksen ja maakuntien järjestämisvastuun aikana. Näitä pääosin toteutetaan niin sanottujen kärkihankkeiden puitteista, joista muun muassa lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma, jossa käytetään noin 40 miljoonaa euroa hankkeisiin, joilla kehitetään palvelurakennelmaa eteenpäin. Myöskin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kärkihankkeessa meillä on osa-alueena lapsiperheiden ravitsemus- ja liikuntatottumuksien kehittäminen muun muassa kouluterveydenhuollossa yhtenä osahankkeena, ja tämä käynnistynee tuossa ensi vuoden alussa. Lainsäädännön täsmentyminen ja muutokset tapahtuvat siis tosiaan vuoden 2019 alusta, ja vaikka tässä on töitä tehty paljon, niin edelleen nykytilanne ja tämän päivän tilanne on se, että eri selvitysten mukaan opiskeluterveydenhuollossa on voimakasta vaihtelua paikkakunnittain, paikkakuntien välillä. Ja ehkä ministeriön näkökulmasta huolestuttavaa on se, että opiskeluterveydenhuolto pirstoutuu eri paikkoihin ja eri ammattilaisten tekemäksi, vaikka valtioneuvoston asetuksen tarkoitus on päinvastainen. Viimeksi tämä ilmeni mielenterveys- ja päihdepalveluiden järjestämisen osalta THL:n selvitettyä palvelujen organisointia. Puuttuvista ja hajallaan olevista palveluista on tullut myös ministeriön opiskelijoiden yhteydenottoja. Palvelujen pirstoutuminen vaikeuttaa opiskelijoiden näkökulmasta palvelujen saatavuutta ja käyttöä. Se estää ammattilaisia näkemästä ja tuntemasta opiskelijan kokonaistilannetta ja vaikeuttaa opiskelijan opiskelukyvyn tukemista. Erityisen tuen tarpeen tunnistaminen vaikeutuu, jos opiskelija hakee palvelut eri toimipisteistä. Kokonaisvaltainen opiskeluterveydenhuolto mahdollistaa opiskelijan hyvinvoinnin ja opiskelukyvyn tukemisen. Ja kun tarkastellaan tätä asiaa taloudellisesta näkökulmasta, on järkevä tarjota palvelut samasta paikasta, jolloin vältetään päällekkäisten palveluiden käyttöä. Opiskeluterveydenhuollon resurssit on tunnetusti niukat annettuihin henkilöstömitoitussuosituksiin nähden, mutta edistymistä tapahtuu kuitenkin. Viimeisimmän THL-selvityksen mukaan sekä terveydenhoitajien että lääkäreiden resurssit ovat kehittyneet parempaan suuntaan vuodesta 2008 lähtien. Lääkäreiden osalta suositukset toteutuvat kuitenkin vain harvoissa terveyskeskuksissa, vaikka lääkärikohtaiset opiskelijamäärät ovat suuret myös suosituksissa. Eteneminen tapahtuu siis aika pienin askelin, ja tämänhetkiseen tilanteeseen vaikuttaa vieläkin 90-luvun laman jälkeen tapahtuneet leikkaukset. Mutta niin kuin sanoin, lainsäädäntö on täsmennetty ja sen toimeenpanon valvonta on myös lisätty. Opiskeluterveydenhuolto on laaja alue ja sieltä löytyy paljon kehitettävää. Suuri osa opiskelijoiden terveyshaasteista ja käynneistä liittyy tänään mielenterveyteen. Opiskelijoiden mielenterveys- ja päihdepalvelut ovat olleet kansallisen kehittämisen kohteena muutaman vuoden ajan. Niitä on selvitetty ja niitä tullaan ohjeistamaan vielä tämän vuoden aikana. Opiskeluterveydenhuollosta tullaan palautteen mukaan. Kentälle on toivottu enemmän työkaluja ja menetelmiä, joilla voidaan vastata tuleviin haasteisiin. Tämän päivän aikana käytte läpi monia tärkeitä nykyhetkeen ja tulevaisuuteen liittyviä asiakokonaisuuksia opiskeluterveydenhuollossa, mutta haluaisin vielä tässä lopuksi nostaa keskiöön teidät, opiskeluterveydenhuollon ammattilaiset. Teette terveydenhoitajina ja lääkäreinä äärimmäisen tärkeää työtä työskennellessänne opiskelevien nuorten ja nuorten aikuisten kanssa. On opiskeluterveydenhuollon vastuuhenkilöiden tehtävä huolehtia asianmukaisista ja lainsäädännön edellyttämistä rakenteista, resursseista
ja olosuhteista, joissa te työtänne teette. Kiitoksen ansaitsee myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitos hyvästä opiskeluterveydenhuollon kehittämistyöstä, jota THL:ssä on viime vuosina tehty. Käymme juuri itse asiassa tällä viikolla neuvotteluja THL:n kanssa, jotta tämä sama suuntaus jatkuisi tulevinakin vuosina. Ja erityisesti tässä sote-uudistuksen aiheuttamassa tilanteessa, jossa meidän täytyy hoitaa sekä muutos että ottaa ne mahdollisuudet käyttöön, jotta tämä muutos tuo mukanaan. Tämän päivän tilaisuuden ohjelma on siis ajassa kiinni ja antaa toivon mukaan teille jokaiselle jotakin omalle työpaikalle vietäväksi ja hyödynnettäväksi. Näillä sanoilla toivotan teille kaikille täällä läsnäolijoille ja teille siellä netin välityksellä oikein antoisaa seminaaripäivää. Kiitoksia. Kiitoksia, veli Mikko Niemi.